Puhtaaseen urheiluun sitoutuneet urheilijat ottivat mittaa toisistaan vahvin mies ja nainen MM-kilpailussa Hämeenlinnassa 9. ja 10. syyskuuta. Kyllä mä pidän tätä ehkä yksi vaativimmista lajeista, että ei ihan jokaisesta saata olla tähän hommaan. Mennään vaan niin kauan, että vaikka kuinka paljon sattuisi, niin sä menet silti niin kauan, kunnes se vaan sitten tippuu jossain vaiheessa se tavara. Lisäksi taisteltiin tankotanssin Pohjoismaiden mestaruudesta. Kaksi voimistelumaailmaa niin sanotusti kohtaa ihan uudella telineellä. Toi on vaan niin hauskaa. Mä oon ihan koukussa ekasta kerrasta nähty. It's about telling a story and creating a mood and hopefully the judges and the audience and feel that mood. Tapahtuman yhteydessä tehtiin uusia Suomen ennätyksiä maksimivoimapunnerruksen SM-kisassa. Tämä on Puhdasta voimaa. Suomen voimalajiliiton tarkoitus on edistää antidoping-työtä voimalajeissa. Hämeenlinnassa järjestetty kilpailu oli toinen antidoping-toiminnan alainen vahvin mies ja nainen MM-kilpailu. Tapahtumassa on kyse antidoping-toiminnan alaisista kilpailuista useissa eri lajeissa ja tulevaisuudessa suunnitelmissa vielä lisätä näitä lajeja ja kasvattaa tapahtuma useampi päiväiseksi. Suomen urheilun eettinen keskus perustettiin tammikuussa ja Voimalajiliitto on sitoutunut noudattamaan puhtaan urheilun periaatteita. Eli Suomen Voimalajiliitto on tehnyt meidän kanssa sopimuksen ja sitä kautta sitoutunut noudattamaan maailman antidoping-säännöstöä ja Suomen kansallista antidoping-säännöstöä. Eli lajiliittoa koskee samat velvoitteet kuin muitakin. He ovat tehneet antidoping-ohjelman, missä ovat määritelleet, että minkälaisia koulutuksellisia ja viestinnällisiä toimenpiteitä he tekevät, sekä totta kai kaikki heidän urheilijansa kuuluvat dopingvalvonnan piiriin. Voimalajiliitto on ensimmäinen järjestö maailmassa, joka vei vahvin mies ja nainen lajit antidopingjärjestelmän alaisuuteen 2015 alusta alkaen. Tapahtumassa kilpailtava tankotanssi kuuluu myös dopingtestauksen piiriin. Mä en kokisi mitenkään syynäyksenä sitä, että mun mielestä se on ihan luonnollista, että siihen tulee läpinäkyvyyttä ja oikeasti, niin kuin muutkin urheilulajit joutuu tämän niin kuin käymään läpi, niin mä en ymmärrä, minkä takia sitten meitä ei. Nyt on hyvä, kun on mahdollisuus tämmöiseen myös, että pystyy kilpailemaan ADT-alaisia kisoja. Se on tietenkin jokaisen oma valintainen kysymys, mutta mun on kyllä se ihan ehdoton ykkösjuttu tämä, että tämä puhdas urheilu on. Ja sitten kun sitä menestystä tulee, niin ei sieltä aineitakaan vaadita silloin, että pystyn olemaan hyvä esimerkki muille myös. Yeah, I think it's good. It's a step in the right direction. Because yeah, every sport needs to have some anti-doping control. Yeah. Se on taas sitten tuonut lajia enemmän ja enemmän niin kuin tämmöisten oikeiden lajien joukkoon. No mulle se oli ratkaiseva tekijä lähteä tänne kilpailemaan alun perinkin, että mä en sitä aiempaa aikaa ole nähnytkään, mutta tosiaan sitten kun testit tuli käyttöön, niin mä tulin tähän liittoon mukaan heti. No on aina hieno saada uusia lajeja mukaan ja kyllä tämä osoittaa tässä Oonakin hieno urheilija, niin se, että kyllä me samalla puolella seisomme ja kyllä meidän tavoitteena on se puhdas, reilu urheilu ja loppuviimeeksi se on se puhdas urheilija, kuka tässä voittaa. Tapahtuman alussa kilpailtiin tankotanssin Pohjoismaiden mestaruuksista. Kilpailun järjesti Suomen tankotanssiliitto, joka on osa Voimalajiliittoa. Tankotanssikilpailussa tuomarointiperusteina ovat tankotekniikka, koreografia ja esittäminen. Tapahtuman yhtenä tuomarina toimi tankotanssitaiteilija Henriikka Roo. Kilpalajina tankotanssi on tosi monipuolinen laji. Siinä tarvitaan sitä voimaa sieltä keski-yläkropasta varsinkin. Sitten kehohallintaa, sitten pitää taas olla niinku liikkuvuutta, koordinaatioa, mutta sitten taas sitä myöskin niinku taiteellista silmää. Että se ei ole vaan niitä niinku voimistelumaisia temppuja, vaan siitä tulee semmoinen taiteellinen kokonaisuus. Tankotanssissa on kaksi tankoa, eli meillä on yksi staattinen tanko ja yksi pyörivä tanko, joka tekee siitä ehkä vielä aavistuksen niinku monipuolisempaa. It's very challenging. It's definitely a mistake if people think that it's easy and you just have to walk around the pole and look pretty, because you really have to have a lot of body control and be strong and flexible. You have to know every single inch of your body and control that.
Vaikka onkin kyse vaativasta urheilulajista, osa tankotanssin juurista on peräisin striptease-tanssista ja usein laji väärin ymmärretään edelleen osaksi sitä. Yeah, I think they definitely should come and watch the competition because then their point of view will change completely because that's not what it's about. On jotenkin kauhean vaikea ihmisille ajatella sitä, että tästä lajista juuret on puoliksi siellä. Niin kuin, että se nyt on vaan se totuus. Ennen kilpailusarjojen käynnistymistä Henriikka Roo esitti Suomen ensimmäisen julkisen esityksen uudesta Flying Pole-lajiformaatista, joka otetaan vuonna 2018 liiton SM-kilpailuihin mukaan omaksi lajiksi. Jos suomentaisi, niin lentävä tanko on tollainen uusi laji. Sitä jonkun verran, aika vähän maailmallakaan näkee, mutta vaikka sirkuksissa on ollut sellaista. Eli on niin kuin ne tankotanssitangot ja sitten se roikkuu katosta semmoisella vaijerilla ja heiluu siinä. Tai sitten se voi olla laskettuna niin, että se alapää on tuettuna tuonne lattiaan kuppiin ja se pyörii siinä ympäri. Tankotanssia on monenlaista ja Hämeen linnassa Pohjoismaiden mestaruuksista taisteltiin lajin sporttisimmassa versiossa eri sarjoissa. Miehet, masters ja naiset. Keväällä SM-hopeaa napannut Henri Heikinheimo oli ainoana miesten sarjassa, sillä keväällä Suomen mestaruuden voittanut Markus Savvola sairastui eikä voinut osallistua. Alunperinhan laji on, tulee hyvin pitkälti monet puolet siitä, että tuo temppuilupuoli niin hyvin pitkälti niin kuin tuolta sirkuspuolelta, kiinalainen tolppa on semmoinen väline, niin sieltä tulee hyvin vahvasti ja se on ollut perinteisesti sitten taas miesten laji ja on edelleenkin hyvin vahvasti miesten laji. Et se on niin kuin aika lailla hyvin pitkälti jakautunut toistaiseksi vielä tällä tavalla, että siellä on se sirkuspuoli, jossa on miehiä ja sitten tämä tankopuoli, jossa on naisia, mutta hiljalleen ne alkaa lumittumaan enemmän toisiinsa. 14-vuotias nuori tanssijalupaus Anni Korpilampi on tullut lajiin toisen lajin kautta. Aloitin tankotanssin 3 vuotta sitten. Mä löysin lajin oikeastaan, kun jouduin lopettamaan kilpa-aerobikin loukkaantumisten takia, niin mun sisko oli sitten käynyt tankotanssitunneilla, niin siitä sitten lähti innostuslajiin. Sitten etittiin heti treenipaikka. Niissä oli yhteisiä sellaisia juttuja, mitä vaadittiin, että liikkuvuudesta ja voimasta oli sitten hyötyä myöhemmin tankotanssissa ja maa. Nykyään ohjelmissa koittanut sit hyödyntää kans vähän juttuja sieltä kilpa-aerobikista. Korpilampi ei päässyt nyt kilpailemaan nuoresta iästään johtuen, mutta oli promoamassa nuorten sarjaa, joka on suunnitteilla tulevaisuudessa liiton SM-kilpailuihin. Mä oon tänään tosiaan esittelemässä tää juniorisarjoja, jotka tulee sitten näihin Suomen Voimalajiliiton pitämiin tankotanssikilpailuihin sitten ensi kevätkaudesta alkaen. Nuoresta iästään huolimatta Korpilampi on päättäväinen tulevaisuutensa suhteen. No tietenkin mä toivon, että pystyisi kehittymään niin paljon kuin pystyy ja sitten menestymään kisoissa Suomessa ja ulkomailla. Thank you.
Naisten sarjassa oli 6 kilpailijaa. SM-hopealle keväällä yltänyt Annika Alanko oli yksi naisten sarjan Pohjoismaiden mestaruutta tavoittelevista kilpailijoista. Alanko keräsi suorituksellaan 100,4 pistettä. Liettualainen Edita Feller oli tullut Hämeenlinnaan taistelemaan Pohjoismaiden mestaruudesta. Feller keräsi suorituksellaan 101,6 pistettä. Naisten sarjan päätti nelinkertainen tankotanssin maailmanmestari Oona Kivelä. Kivelä keräsi suorituksellaan 117,1 pistettä ja nappasi tankotanssin Pohjoismaiden mestaruuden. Hyvältä tuntuu. Ihana olla taas esiintymässä pitkästä aikaa niin kuin kotona kotiyleisön edessä. Ja kiva niin kuin suomalaisille myös niin kuin, näytellä taitoja ja olla esillä täällä niin kuin, ihan sitten Hämeenlinnassa. Ihan hyvä fiilis. Vähän jännitti, mutta loppui hyvin kaikki hyvin. Näin ollen Oona Kivelä nappasi siis Pohjoismaiden mestaruuden ennen Edita Felleriä ja Annika Alankoa. Kilpailun päätteeksi nähtiin Henri Heikinheimon ja Ella-Mari Lassilan paritankotanssiesitys.
Lajissa on kilpailtu jo kansainväliselläkin tasolla, mutta Suomeen asti se ei ole vielä kilpamuotona edennyt. Onhan tuolla jo kisattu maailmanmestaruudesta pari sarjassa aikaisemminkin, mutta että nyt olisi sitten Suomeenkin tulossa, niin se on hyvä. Duon on ehkä vähän vaikeampi, kun ei riitä se, että vetää itse hyvin, vaan pitää myös vetää yhdessä sen parin kanssa. Ja sitten se kontakti sen tanssiparin kanssa on tosi tärkeä. Vahvin mies ja nainen MM-kilpailussa lauantaina yli 30 urheilijaa kilpailivat keskenään 7 eri tavalla voimaa ja kestävyyttä mittaavissa lajeissa. Naisissa kilpailtiin 4 eri painoluokassa, alle 65 kiloa, alle 75 kiloa, alle 85 kiloa ja avoin. Miehissä painoluokat olivat alle 80 kiloa, alle 90 kiloa, alle 105 kiloa ja avoin. Siinä on niin monta eri osa-aluetta, mitä sun pitää harjoitella. Et usein ihmiset mieltää voimanais- ja voimamiesurheilun voimalajiksi ja niinku nimenomaan maksimaaliseksi voimalajiksi, mutta se on paljon muutakin. Siinä on sitä kestävyyttä ja nopeutta ja ehkä jonkunnäköistä nokkeluuttakin pitää olla. Ja pitää vähän osata taktikoida ja miettiä, että miten se homma menee, koska siinä on niin monta eri lajia. Niin se ei ole aina yhdestä asiasta kiinni. Hauska laji on vähän niin, niin erilaista, mitkä on muu, esimerkiksi voimannosto tai painonnosto otettuna esimerkkinä, niin tässä on niin haasteellista, kun on niin paljon näitä lajeja, ne on erilaisia. Ja se tekee tästä lajista ihan mielenkiintoisen. Ensimmäisen vahvin mies ja nainen MM-kilpailun laji oli rekanveto. Rekanvedossa tärkeintä on saada rekka mahdollisimman nopeaan vauhtiin alussa, jolloin vauhdin ylläpito on helpompaa. Kyllä siinä se epätoivon tunne ensimmäisenä tulee, että kun nojaat eteenpäin eikä se liikukaan mihinkään. Startin merkitys on tärkeää, koska vauhdin pysähtyessä uusi startti vie aikaa. Kyllä kun se saa liikkeelle, niin kyllä se sitten lähtee. Se on vaan aina, minkälainen on alusta siinä ja miten se rullaa se rekka. Ja siinä on niin paljon muuttuvia tekijöitä, pitääkö kenkä hyvin. En mä usko, että ukosta ainakaan voima pitäisi loppua kesken. Kyllä mä uskoisin, että se maali asti vie. Naisten sarjassa rekan paino oli 6,8 tonnia ja vedettävä matka 15 metriä. Kirsi Järvi voitti alle 65-kiloisten luokan. Reetta Makkonen voitti alle 75-kiloisten sarjan ja tulokseksi merkattiin 12 metriä, sillä hän ei päässyt maaliin asti. Jaana Tanner voitti alle 85-kiloisten sarjan. Naisten avoimen luokan nopein oli Saija Kantola ajalla 34,18. Miehet vetivät 8,7 tonnin painosta rekkaa 15 metriä. Mikko Kiviharju voitti alle 85-kiloisten sarjan ajalla 36,35. Eemeli Majamaa voitti alle 90-kiloisten miesten sarjan ajalla 25,89. Simon Thomas voitti alle 105-kiloisten miesten sarjan ajalla 30,71. Avoimessa sarjassa Jesse Matilainen ja Niko Westerinen aloittivat keskinäisen voittokamppailun heti avauslajissa. Matilainen veti rekan ajassa 24.75, mikä oli paras aika ennen seuraavia kilpailijoita. Suomen vahvin mies 2016 Niko Westerinen lähti rikkomaan Matilaisen aikaa. Westerinen kellotti ajan 24.40 ja nappasi lajivoiton avoimessa sarjassa. Päivän ensimmäinen laji oli takana ja seuraavaksi siirryttiin sisätiloihin. Miesten alle 105-kiloisten sarjassa kilpailut Walesin Simon Thomas toi kilpailuun kansainvälistä väriä. Myös Thomas liputtaa tasavertaisen puhtaan urheilun puolesta. Thomas on perustanut Iso-Britanniassa Britain's Natural Strongest Man Federation-järjestön. Heidän kilpailu toimii karsintana MM-kilpailuun. I think it's brilliant because you know that everybody you're competing against, they're all on a level playing field, so strongest man will win. Kilpailu ei ole maailman antidoping-toimiston Wadan alaista vielä, mutta tulevaisuudessa he tulevat menemään sen alaisuuteen Voimalajiliiton yhteistyön myötä.
it's going to help strongmen in Britain grow because they know, the competitors will know that there's a chance of coming to the World Championships and competing against drug-free strongmen from around the world. So it's really good. Seuraavana vuorossa oli maastaveto, joka vaatii hyvän tekniikan lisäksi vahvaa selkää, jalkoja ja keskivartaloa. Myös nostorajan rytmitys on tärkeää hapen saamisen vuoksi. Kirsi Järvi jatkoi voittoputkeaan 1720 kilon nostolla alle 65 kiloisten sarjassa. Reetta Makkonen vei lajin voiton alle 75 kiloisten naisten sarjassa 1230 kilon nostolla. Naisten avoimessa sarjassa Anne Pöllänen vei voiton 750 kilon nostolla. Jerry Aittakari vei miesten alle 80 kilon sarjan lajivoiton 11 erolla ennen Arto Karppista. Miesten alle 90 kilon sarjassa voiton vei OP Pöllänen. Maastavedossa tuli ennätys ja voitin lajini 12 toistoa tuli. 20. Samassa sarjassa kilpailut Mikko Järvinen teki yleisön kannustamana oman henkilökohtaisen ennätyksen 320 kilon nostolla. Nousee, nousee. Käsillähän se on! Alle 105 kilon sarjassa lajivoiton vei Englannin Gallum Crozier 9240 kilon toistolla. Avoimessa sarjassa rekan vedossa Niko Westeriselle hävinnyt Jesse Matilainen tasoitti tilanteen. Matilaisen tulos oli 19 260 kilolla, Westerisen 7 vastaan. Harvitti vaan, että Jesselle hävisi, että mä yritin, että olisi sen päihittänyt siinä. Jesse on kyllä kova maasta vetää, mä se veti 9. Kaikki kunnia hänelle, se oli parempi kuin minä. Toisen lajin jälkeen kilpasarjojen kärkipaikat näyttivät tältä. Yhtenä ennakkosuosikkina kisaan lähtenyt Niko Westerinen on kulkenut pitkän matkan päästäkseen kilpailemaan tällä tasolla. Paljon monenlaisia erilaisia vaiheita. Että ehkä isoin kolaus oli silloin 2012 vuonna, kun löydettiin tuo aivokasvain multa. Siihen oikeastaan sitten päättyi vähäksi aikaa tämä kilpaileminen. Että sitten mentiin tämän kasvaimen ehdoilla sitten se sitten poistettiin leikkaamalla, saatiin kuitenkin. Ja sitten alkoi vielä, kun siitä otettiin näytepala siitä kasvaimesta, niin se todettiinkin sitten pahalaatuiseksi kasvaimeksi vielä. Sitten alkoi, ruvettiin syöpänä sitten hoitamaan sitä. Siinä alkoi sitten semmoinen melkein vuoden breikki sitä kaikesta. Että 2013 vuonna sitten oltiin ihan niin sanottu vuodepotilas, että ei saanut paineistaa päätä ollenkaan eikä reenata mitään. Kaikki jouduttiin jättää sitten pois. Mutta ei siinä sitten ruvettiin taas, saatiin lupa reenata taas uudestaan lääkäriltä ja kaikki näytti muuten hyvin ja toipuminen edisi tosi hyvin siitä. Kaikki sen puoleen, kun meni kaikki nappiin, niin sitten ruvettiin taas reenaamaan. Ja 2014 vuonna sitten oltiin taas kilpailuareenoille. Westerinen palasi kilpa-areenoille päättäväisenä ja voiton nälkäisenä. Suomen vahvimmissa 7 oltiin silloin. Ja sitten jatkettiin. Ajattelin vielä, että jos vähän lisää tähän panostaa tähän hommaan. Että kyllä sieltä vielä se paranee tämä sijoitus tästä, että kun viini vanhetessa. Niin ja siinä kävi sitä, että 15 vuonna sitten oltiin neljäntenä ja sitten tänä vuonna sitten tulikin jo sitten Suomen vahvimmista tittelistä vielä sieltä. Ja sitten tuli myös tämän Suomen Voimalajiliiton ADT-alasta SM1, tulin kanssa vielä samassa lajissa. Kilpailijoiden seuraava laji oli farmarikannattelu, joka vaatii niin ote kuin tahdon voimaakin. Laji on loppuvaiheessa erittäin tuskallinen painojen repiessä käsiä ja niskan seutua. Farmarikannattelussa tavoitellaan mahdollisimman pitkää kannattelua. Kirsi Järvi vei jälleen naisten alle 65 kilon sarjassa voiton kannatellen yhteensä 140 kilon painoa minuutin ja 34 sekuntia. Leena Nurminen vei naisten alle 75 kilon sarjan lajivoiton kannatellen 160 kilon painoa 1 minuutin ja 31 sekuntia. Avoimen luokan voiton vei Anne Pöllänen. Alle 80 kiloisissa Mikko Kiviharju kannatteli 240 kilon painoa 48,81 sekuntia voittaen luokkaansa.
Nikolainen vei voiton alle 90-kiloisten miesten luokassa. Henri Rantakaulio voitti miesten alle 105-kiloisten luokan. Englannin James Landless oli vahvin avoimessa luokassa kannatellen 300 kilon painoa 53,37 sekuntia. Kilpailusarjojen kärkipaikat näyttivät kolmen lajin jälkeen tältä. Kilpailijoiden neljäs kilpalaji oli merimieskävely. Merimieskävelyssä kilpailijoiden täytyy kannatella painoilla lastattua kehikkoa, kuljettaen se 20 metrin matkan. Merimieskävely vaatii hyvää keskikehon hallintaa ja vahvoja, nopeita jalkoja. Kirsi Järvi jatkoi huikeaa voittoputkeaan, ollen nopein naisten alle 65 kilon sarjassa, kävellen 160 kilon painoilla ajan 12.06. Alle 75 kiloisissa Reetta Makkonen käveli voittoon 180 kilolla aikaan 23.40. Avoimen luokan voiton vei Saija Kantola ajalla 18.38 220 kilon taakalla. Alle 80 kiloisissa miehissä voiton otti Jerry Aittakari ajalla 16.94 240 kilolla. Alle 90 kiloisissa Nikolainen otti voiton ajalla 12.56 täpärästi ennen Eemeli Majamaan aikaa 12.75 painon oltua 270 kiloa. Alle 105 kiloisten miesten sarjassa Simon Thomas vei voiton täpärästi ennen James Gregorya ajalla 14.38. Avoimessa sarjassa Jesse Matilainen käveli 330 kilolla voittoon ajalla 12.62. Kilpailijoilla on vielä kolme lajia jäljellä, ennen kuin selviää vahvin mies ja nainen MM-voittajat. David Sanderson tuli Skotlannista osallistumaan vahvin mies MM-kilpailuun. It's gone quite well so far, better than what I was expecting. I had a little bit of a problem there with the yoke. I've done something to the shoulder. I couldn't keep it still properly, so lost me a few points, but I'm still fairly confident. The goal now from now on is to try and win. Kirsi Järvi on hallinnut naisten alle 65 kilon luokkaa voittaen kaikki lajit tähän mennessä. No päivä on sujunut ihan suunnitelmien mukaan, että kaikki lajit on mennyt ihan oikeastaan niin kuin on pitänytkin. Ei tossa ole mitään notkahduksia tapahtunut ja tosiaankin pitkä päivä on ollut. Tää on vähän venynyt tää päivä nyt jo. No kyllä me täysin mennään eteenpäin, että vaikka tästä alkaakin olla jo vähän väsymystä ja alaselkä tuntuu aika jäykältä jo, mutta kyllä, loppuun asti mennään täysillä. Kilpailusarjojen kärkipaikat näyttivät neljän lajin jälkeen tältä. Tapahtumassa kilpailtiin myös maksimivoimapunnerruksen Suomen mestaruuksista. Kilpailuun osallistui lähes 90 kilpailijaa. Kilpailun taso oli kova ja sen aikana nähtiinkin useita Suomen ennätyksiä. Voimapunnerruksessa punnerretaan mahdollisimman suuri kilomäärä yhdellä punnerruksella. Kilpailijalla on käytössään kolme nostoyritystä. Mitään ylimääräisiä varusteita, kuten siteitä, vöitä tai penkkipaitoja ei sallita. Otetta parantavista aineista ainoastaan magnesium on sallittua. Miesten tulee tehdä suoritus yläruumispaljaana. Naisilla tulee olla hihaton paita, urheilutoppi tai muu vastaava. Sekä miehillä että naisilla tulee olla pitkälahkeiset housut. Kilpailijalla on 1 minuutti aikaa ottaa tanko itse omin avuin suorille käsille. Komennolla start. Suorittaja laskee tangon rintalastansa päälle. Nosto voi alkaa, kun nostaja on liikkumatta, jalat penkin istumatason yläpuolella. Ala-asennossa tanko punnerretaan lähtöasentoon suorille käsille tuomarin press-komennosta, kunnes tanko on havaittu pysähtyvän rinnalle. Tuomarin yläasennon hyväksymisen jälkeen hän antaa komennon rack, jonka jälkeen kilpailija saa laskea tangon telineeseen. Tuomari näyttää tämän jälkeen, onko suoritus hyväksytty vai hylätty. 59 kilon sarjassa nostanut 17-vuotias Niko Rantala nosti 77,5 kiloa tullen oman luokkansa Suomen mestariksi. Jorma Kanerva nosti 120 kilon sarjassa 152,5 kiloa napaten Suomen mestarin tittelin omassa luokassaan.
Susanna Törrönen nosti 105 kiloa avoimen luokan alle 85 kiloisten sarjassa, voittaen luokkansa Suomen mestaruuden. Työnnä Voimaa on, liikkuu. Ja hyväksytty nosto, hyvä Susanna. No mä sain tänään 105 kiloa viikolla nostolla ja se oli ihan sellainen, se oli mulle sellainen vähimmäistavoite täältä, että se on kaikkien aikojen isoin routa, mitä tässä lajissa on nostanut nainen. Tero Seppänen nosti miesten yli 120 kiloisten sarjassa 242,5 kiloa ja nappasi luokkansa Suomen mestaruuden omalla henkilökohtaisella ennätyksellään, joka oli myös uusi Suomen ennätys. Ja yleisö, Tero, työnnä! Ja se on siinä, Tero, 242,5, aivan upea päätö. Tavoite oli parantaa omaa ennätystä ja Suomen ennätystä, että se parani se 2,5 kiloa ja siihen täytyy tehdä kovasti töitä, että se on pieni rauta, mutta se nuissa raudoissa on niin iso lisä. Vuosien ajan ja kehitystä tulee vielä nytkin oikein roimasti 227,5. Timo Hokkasella oli mahdollisuus Suomen ennätys nostoon. Hokkanen ottikin Suomen mestaruuden alle 120 kiloisten sarjassa 227,5 kilolla, parantaen Suomen ennätystä 2,5 kilolla. Kyllähän se aina on hyvä fiilis nostaa uusi ennätys. Että kyllä vähän myöhäiseksi meni kisa, mutta että kyllä vielä riitti virtaa ihan tällä illallekin vielä. Tämä taikka sitten jopa 2,5 kiloa enemmän oli tavoitteena, mutta täytyy olla tyytyväinen tähän. Eli kyllä tämä oli just se, mitä lähdettiin hakemaan ja se tuli niin. Siihen täytyy olla tyytyväinen. On mahtavaa olla mestari. Rauta liikkuu. Hanha edustaa kuitenkin laitilla voimailijoita. Niina Huosso valmistautuu. Hanna Rantala nosti naisten alle 52 kiloisissa 90 kiloa ja nappasi Suomen mestaruuden ja paransi nimissään ollutta Suomen ennätystä. Ja siitä ylös ja tulee komeasti. 90 kiloa nostin viimeisellä, eli paransin toisella sekä viimeisellä nostolla Suomen ennätystä, mikä oli jo nimissään, niin kyllä itse asiassa meni paremmin, mitä suunnittelin. Että tavoittelin vaan sitä 87,5, mutta päivän kunto oli sitten ihan nappiin. Nostin mitä tavoittelinkin, että ihan hyvällä fiiliksillä tässä lähdössä kauden viimeiseen pääkisaan, eli parin viikon päästä nostan Arnoldeissa Barcelonassa ja siellä sitten tavoittelen kisojen parhaan naisen titteliä, niin tuntuu, että kunto ihan kohdillaan. Viime lajivoiton miesten alle 90 kilon sarjassa vei Nikolainen. Tukinnosto ei ole hänen vahvimpia lajeja, mutta mies lähtee viime lajin voittajana hakemaan seuraavasta lajista menestystä. Nyt mennäänkin silti huonoimpaan lajiin siitä suoraan kärjestä, katsotaan millään käy. Mutta toivottavasti tuohon saadaan jotain tuohon tukkiin tehtyä. Tänään kulkis, mä toivon tuossa hyvä päivä. Muuten on ihan hyvin mennyt kyllä kaikki, että ollut ihan tyytyväinen. Tai totta kai tietysti kun kärkeen pääsee, niin silloin on oltava tyytyväinen siihen suoritukseen. Laine lähtee luottavaisin mielin hakemaan vahvin mies maailmanmestaruustitteliä. Kyllä se olisi komiaa. Että se olisi kyllä tosi hieno asia, jos semmoinen tulisi. Katsotaan. Nyt se nähdään pieneen päästä. Seuraavana vuorossa oli tukinnosto. Lajissa tavoiteltiin tukinnoston maksimipainoa. Tukkimaksimissa tärkeää on vahvojen punneruslihasten lisäksi optimaalinen tekniikan käyttö ja tasapainon hallinta. Tukkipunnerus, niin siinähän mullakin Suomen ennätys on tällä hetkellä 150 kiloa, että katsotaan, jos päästäisiin vähän parantaa, että saataisiko sinne vaikka 5 kiloa lisää, mutta se jää nähtäväksi, että miten tuo kisan kulku menee. Että. Niko Westerinen yritti nostaa 155 kiloa Suomen vahvin mies kilpailussa tänä vuonna, mutta epäonnistui.
jos siellä on paukkuja, niin kyllä mä yrittäisin ainakin tehdä vielä siihen Suomen ennätyksen, mutta katsotaan. Naisten avoimessa luokassa Saija Kantola vei voiton nostettuaan 71 kiloa. Tässä lajissa painoja nostettiin niin kauan, kunnes kilpailijat eivät enää saaneet tukkia nostettua. Jos tukki ei noussut, tippui kierrokselta. Alle 80-kiloisissa miehissä Mikko Kiviharju, Arto Karppinen ja Jerry Aittakari nostivat 90 kiloa. Emeli Majamaa nosti 130 kiloa alle 90-kiloisten sarjassa, ollen paras 10 kilon erolla Adam Halesiin. Simon Thomas, James Gregory sekä Callum Crozier ja Henri Rantakallio nostivat kaikki 120 kiloa alle 105-kiloisissa miehissä. Avoimessa luokassa Niko Westerisen ja Jesse Matilaisen kilpailu jatkui muiden pudotessa jatkosta. Niko kuittasi tämän lajikilpailun voiton nostaen 150 kiloa ja jättäen Jessen 140 kiloon. Kilpailusarjojen kärkipaikat viidennen lajin jälkeen näyttivät tältä. Kilpailupäivät ovat pitkiä ja urheilijoiden palautumiskykyä sekä kestävyyttä mitataan lyhyiden taukojen jälkeen alkavien uusien lajien tuomalla rasituksella. Viiden lajin jälkeen Kirsi Järvi on voittanut kaikki lajit ja tietää, mitä vaaditaan pitkän kilpailupäivän läpiviemiseksi. Menestyminen tässä voimanaislajissa vaatii tietenkin kovaa työtä, siis harjoittelua ja sitä, että sulla on selkeä päämäärä, sä tiedät mitä sä teet, teet oikeita asioita oikeaan aikaan ja kuuntelet kroppaa, mietit niitä asioita pitkällä tähtäimellä ja sitten vaan teet töitä sen tavoitteen eteen. Kilpailijoiden viimeistä edellinen laji oli konanpyörä. Tässä lajissa voimakestävyys viedään äärirajoille. Kilpailijoiden täytyy nostaa painolla varustettu tanko käsivarsilleen ja kantaa sitä niin monta kierrosta kuin mahdollista. Kirsi Järvi teki parhaan suorituksen kävellen 150 kilolla 3,5 kierrosta naisten alle 65 kilon sarjassa. Alle 75-kiloisissa naisissa Reetta Makkonen vei voiton kävellen 160 kilon lisäpainolla 2 kierrosta. Naisten avoimessa luokassa Anne Pölläsen ja Saija Kantolan kilpailu päättyi Kantolan voittoon hänen käveltyään 1,5 kierrosta 180 kilon painolla. Alle 80-kiloisissa miehissä käytiin todella kovaa taistelua 200 kilon lisäpainolla. Tommi Hakkarainen teki alkuun pohjat 4,1 kierroksella, jota muut lähtivät haastamaan. Arto Karppinen lähti tavoittelemaan Hakkaraisen tulosta ja sinnitteli kierrosluvulle 4,2. Mikko Kiviharju siirtyi johtoon vuorollaan 4,4 kierroksella. Näin ollen Jerry Aittakarin tuli voiton saamiseksi kävellä vähintään 4,5 kierrosta. Aittakari lähti haastamaan Kiviharjua nopealla tahdilla, mutta lajin voitto tässä sarjassa jäi pienestä kiinni ja Kiviharju voitti lajin 4,4 kierroksen tuloksella.
Alle 90-kiloisissa miehissä Nikolainen meni selvään johtoon käveltyään 5 kierrosta 220 kilon lisäpainolla. Kokonaiskilpailussa huippusuorituksia tehnyt Eemeli Majamaa otti haasteen vastaan ja pääsi kärkisijalle kierroksin 5,15 ennen Nikolainetta. Alle 105-kiloisissa miehissä Henri Rantakallio käveli 4,7 kierrosta 240 kilon lisäpainolla. Hänen jälkeensä Simon Thomas tiesi voittavansa, jos hän kävelisi vähintään 4,8 kierrosta, ja tekikin sen. Miesten avoimessa sarjassa 260 kilon lisäpainolla Niko Westerinen sai uuden haastajan tähän lajiin, sillä Norjan Morten Amod käveli 4,05 kierrosta. Niko Westerinen oli kuitenkin vahvempi saavuttaen 4,2 kierrosta. Kilpailusarjojen kärkipaikat kuudennen lajin jälkeen näyttivät tältä. Kilpailijoiden viimeinen laji ennen vahvin mies ja nainen maailmanmestarin kruunausta oli voimaporras. Painon lisäksi haastetta tuo perinteiseen voimaporraspainoon verrattuna korkeammat kahva- ja porraskorkeudet, jonka lisäksi aiempaa puolta leveämmät painot leventävät nostajan jalkoja ja sitä myöten vähentävät hyödynnettävää vipuvartta. Naisilla voimaportaassa painot olivat 100, 120 ja 140 kiloa. Kirsi Järvi teki kokonaiskisassa täydellisen suorituksen, sillä hän voitti muiden lajien tavoin myös voimaportaan alle 65-kiloisissa naisissa. Alle 75-kiloisissa naisissa Leena Nurminen voitti. Jaana Tanner suoritti viimeisen lajin ainoana kilpailijana alle 85-kiloisten naisten sarjassa. Saija Kantola sai nostettua kaikki painot naisten avoimessa sarjassa vieden voiton ennen Anne Pöllästä. Miehillä painot voimaportaassa olivat 100, 160 ja 200 kiloa. Alle 80-kiloisissa miehissä voiton vei Mikko Kiviharju saaden nostettua kaikki painot ajalla 28.14. Alle 90-kiloisissa miehissä käytiin tiukkaa taistoa, sillä Nikolainen kellotti ajan 14.42 ennen Eemeli Majamaata, joka sai ajakseen 14.47. Alle 105-kiloisissa miehissä selvään voittoon selvisi Simon Thomas ajalla 7.73. Miesten avoimessa luokassa Norjan Morten Amort ja Jesse Matilainen kävivät tiukan kilpailun. Morten Amort vei voiton ajalla 6.43, Matilaisen 6.57 vastaan. Tässä ovat vahvin mies ja nainen MM-kilpailun maailmanmestarit 2016. Alle 65-kiloisten vahvin nainen maailmanmestari on Kirsi Järvi. Tämä oli nyt toinen maailmanmestaruus mulle ja kyllä se tietenkin merkitsee paljon ja varsinkin näissä ADT- ja alaisissa kilpailuissa. Alle 75-kiloisissa vahvin nainen maailmanmestaruus meni Reetta Makkoselle. Alle 85-kiloisissa maailmanmestari on Jaana Tanner. Saija Kantola voitti naisten avoimen sarjan maailmanmestaruuden. Alle 85-kiloisten vahvin mies MM-kilpailun voittaja on Mikko Kiviharju.
Eemeli Majamaa on maailman mestari alle 95 kiloisissa miehissä. On se ihan mukavaa. Päästiin korkeammalle korokkeelle, niin kyllä sen täytyy tyytyväinen olla. Alle 105 kiloisissa vahvin mies maailmanmestaruus meni Simon Thomasille. It feels brilliant. I'm getting a bit old now, so it could be my last year in strongman, so to finish off being a world champion is pretty good. Jesse Matilainen vei avoimen sarjan vahvin mies maailmanmestaruuden. Kisa meni sille ihan hyvin, että kaikissa leissä niinku tasaista suorittamista, että kaikki menee niinku omaan kuntoon ihan hyvin, että missään ei tullut semmoista niinku oikein niin kuin semmoista pohjanoteerausta, että ihan hyvin meni omasta mielestä. Näin ollen Matilaisen ja Niko Westerisen koko kisan ajan käyty taistelu päättyi Westerisen MM-hopeaan. Nikon kanssa ollaan sen verran hyviä tuttuja näistä piireistä, että kyllä sen pitää pikkusen aina kuittailla sitä, kun voittaa toisen. Niin tällä kertaa kävi näinpä, että mä voitin ja viime edellisessä kisassa, niin Niko voitti mut, että katsotaan miten seuraavassa kisassa sitten käy. No joo, totta kai pientä porkkanaa ensi vuodelle sitten, että se itse puhuu, että tulee vahvempana ensi vuonna, mutta toivon mukaan tuleekin, että on haastamaan mut sitten, että Suomen vahvin mies tittelistä sitten, että paljon vaan onnea vaan miehelle, se voitti tänään paremmin. Simon Thomasille luovutettiin vielä palkintojen ja on yhteydessä palkinto uraa uurtavasta työstä brittien saarilla doping-testatun vahvin lajien eteen. Tämä oli Puhdasta voimaa.